Ensimmäinen tehtävä on tekstilaatikon luominen. Ja aina kun haluamme luoda jonkun geometrisen muodon, käytämme näitä valintatyökaluja. Jos haluan suorakulman, valitsen pikakomennolla R, ellipsin pikakomennolla E. Haluan antaa tälle laatikolle ensin ääriviivan ja aloitan valitsemalla värin tätä ääriviivaa varten ja napsautan tätä ylempää laatikkoa. Tästä voin valita minkä värisävyn ja tästä määrittelen sen sävyn, valoisuuden ja täyttöasteen. Kun tämä laatikko on nyt valittuna, menen tähän muokkaa valikkoon ja valitsen piirrä valinta. Tästä voin vielä valita, kuinka paksun ääriviivan haluan tälle laatikolle. Viiva ei nyt näy, koska tässä on valinta, joten menen valitse valikkoon ja valitsen ei mitään. Tämän jälkeen haluan täyttää tämän jollakin värillä. Ja en halua käyttää samaa väriä, mitä käytetään tässä ääriviivassa, joten valitsen taas uudestaan jonkun värin. Tämän jälkeen valitsen ämpäri työkalun, eli bucket, shift ja B. Kun klikkaan tämän muodon sisäpuolella, eli tätä ympäröi reunus, niin tämä väri ei mene tämän ulkopuolelle. Jos tässä viivassa olisi reikä tai siinä olisi samanlainen väri, kuten tässä ulkopuolella, niin tämä täyttöväri leviäisi. Haluan vielä saada tekstin tähän ja valitsen taas tekstivärin, joka saa olla tumma. Valitsen tekstityökalun ja sen jälkeen voin kirjoittaa. Kaksoisnapsauttamalla valitsen kaikki kirjaimet ja voin tästä muokata vaikka tämän tekstin värin tai fontin.